Katso vähän, mihin ammut, Kimeramon! Joko sinä nyt ymmärrät? Päästä irti! Myönnetään, että oltiin väärässä. Väärässä? Roskaa! Minä en tee virheitä! Olen täydellinen! Mutta asiat eivät ole enää niin kuin ennenkin. Vaikene jo! Ai? Tämä on peliä! Ja minä olen tämän pelin voittaja! Miten sinä vieläkin voit ajatella noin? Minä loin Kimeramonin. Sitä te ette ikinä pysty voittamaan! Tämä ei ole oikea aika puhua voittamisesta ja häviämisestä!